intervenir avant qu'il ne soit trop tard. Il faut qu'il y ait une conscience, quelque part, qui sonne l'alerte pour les opinions nationales menacées de cette grande graine progressive. Une conscience, quelque part, qui leur montre le péril. Une juridiction internationale au sein du Conseil de l'Europe. Un système de contrôle et de garantie, ce pourrait être cette conscience dont nous avons tous besoin. Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen puoleen kääntyy vuosittain kymmeniä tuhansia ihmisiä, jotka katsovat perusoikeuksiaan loukatun. Mikä on tämä tuomioistuin, joka jo yli puolen vuosisadan ajan on antanut yksilöille mahdollisuuden saattaa valtiot vastuuseen ja jonka päätökset voivat viime kädessä vaikuttaa jokapäiväiseen elämäämme? Euroopan neuvosto perustettiin vuonna 1949 toisen maailmansodan jälkimainingeissa, kun ryhmä valtioita yhdisti voimansa tavoitteenaan turvata ihmisoikeuksien, demokratian ja oikeusvaltioperiaatteen toteutuminen Euroopassa. Nämä valtiot allekirjoittivat Euroopan ihmisoikeussopimuksen, tämän aikanaan lajissaan ainutlaatuisen instrumentin, joka sisältää sitovan valvontamekanismin. Tällä tavalla luotiin vuonna 1959 ihmisoikeustuomioistuin, joka on ilmaisu jäsenvaltioiden toiveesta, ettei meidän koskaan enää tarvitse kokea uudelleen 1900-luvun puolivälissä tapahtuneita julmuuksia. Aluksi allekirjoittaneita valtioita oli 12, nyt niitä on lähes 50. Tuomioistuimen toimipaikka on Strasbourgissa ihmisoikeusrakennuksessa. Tuomioistuimessa on yksi tuomari jokaisesta Euroopan neuvoston jäsenvaltiosta. Euroopan neuvoston parlamentaarisen yleiskokouksen valitsemat tuomarit ovat täysin puolueettomia, eivätkä edusta mitään kansallisia intressejä. Valitusten käsittelyssä tuomareita avustaa sihteeristö, jonka ammattitaitoinen henkilökunta on palkattu eri jäsenvaltioista. Tuomioistuin vastaanottaa päivittäin satoja kirjeitä ja puhelinsoittoja. Saapuneet valituskirjelmät lajitellaan ja lähetetään tuomioistuimen yksikköihin, joiden tehtävänä on valmistella asiakirjat tuomareita varten. Tuomarit tekevät kaikki päätökset. He voivat istua joko 1 tuomarin kokoonpanossa, 3 tuomarin komiteassa, 7 tuomarin muodostamassa jaostossa tai kaikkein tärkeimmissä asioissa 17 tuomarin suuressa jaostossa. Käsittely on kirjallista, mutta joissakin tapauksissa tuomioistuin pitää suullisen käsittelyn, joka tallennetaan ja joka on katseltavissa tuomioistuimen internetsivuilla. Tuomioistuimeen saapuu vuosittain valtava määrä valituksia. Suurin osa niistä kuitenkin jätetään tutkittavaksi ottamatta, koska ne eivät täytä tuomioistuimen valitusten jättämiselle asetettuja vaatimuksia. Näin on esimerkiksi silloin, kun valittajat eivät ole ensin vieneet asiansa kansallisiin tuomioistuimiin. Tästä syystä vain pieni osa tuomioistuimelle lähetetyistä valituksista johtaa lopulta tuomioon. Näissä tapauksissa tuomioistuin päättää, onko asiassa tapahtunut ihmisoikeusloukkaus ja voi myöntää asiassa rahallisen hyvityksen. Tuomioistuin on toimintansa aikana tutkinut satoja tuhansia valituksia. Ei ihmekään, sillä tuomioistuimen toimivalta-alueella asuu noin 820 miljoonaa potentiaalista valittajaa eri jäsenmaissa, jotka ovat sitoutuneet noudattamaan ihmisoikeussopimusta. Todellisuudessa mahdollisia valittajia on vieläkin enemmän. Ihmisoikeussopimus suojelee myös Euroopan ulkopuolisten maiden kansalaisia, jotka joko ovat pakolaisia tai sattuvat muuten oleskelemaan jäsenvaltion alueella. Tuomioistuin totesi esimerkiksi Italian osalta loukkauksen sen palautettua Eurooppaan tulleita somalialaisia ja eritrealaisia venepakolaisia takaisin Libyaan. Tuomioistuimen mukaan he olivat vaarassa joutua epäinhimillisen kohtelun uhreiksi kotimaissaan. Erityistapauksissa ihmisoikeussopimuksen soveltamisalue voi laajeta koskemaan myös Euroopan rajojen ulkopuolisia alueita. Tuomioistuin totesi Britannian loukanneen ihmisoikeussopimusta, koska sen armeijan joukot olivat Irakin turvallisuusoperaatioiden aikana toimenpiteillään aiheuttaneet irakilaisten siviilien kuoleman. Tuomioistuin totesi, että Britannian olisi tullut aluetta miehittävänä ja sen turvallisuudesta vastaavana valtiona suorittaa esitutkinta niiden siviiliväestön kuolemantapausten osalta, joihin brittisotilaat olivat olleet osallisia. Valtiot voivat siis olla vastuussa myös niiden rajojen ulkopuolella tapahtuneista asioista.
Valtio voi olla vastuussa myös sen alueella toisen valtion tekemästä teosta, edellyttäen, että tämä teko oli tapahtumahetkellä valtion tiedossa. Näin oli esimerkiksi silloin, kun entinen Jugoslavian tasavalta Makedonia tuomittiin ihmisoikeusloukkauksesta, koska se oli sallinut terrorismista epäilyn henkilön kidutuksen Makedonian alueella. Kidutus oli tapahtunut CIA-agenttien toimesta, mutta kyseisen valtion viranomaisten läsnä ollessa. Ihmisoikeussopimus suojaa monia oikeuksia, joista tärkein on oikeus elämään. Kuolemanrangaistus ei ole enää käytössä missään Euroopan neuvoston jäsenvaltiossa. Jotkut tapaukset koskevat konfliktialueella oleskelevan väestön kohtelua. Toisissa tapauksissa on taas kyseessä valtioiden laiminlyönti suojella yksityishenkilöitä. Näin oli esimerkiksi silloin, kun tuomioistuin totesi Turkin osalta loukkauksen, sen rikottua oikeutta elämään ja syyllistyttyä naisiin kohdistuvaan syrjintään. Kyseisessä tapauksessa mieshenkilö oli toistuvasti pahoinpidellyt vaimoaan ja anoppiaan. Mies surmasi sittemmin anoppinsa. Tuomioistuin on käsitellyt myös niinkin arkaluonteista asiaa kuin elämän loppumista. Erässä Ranskaa vastaan kohdistuneessa valituksessa se totesi, että ihmisoikeusloukkausta ei ollut tapahtunut, kun Ranskan oikeuslaitos oli sallinut keinoruokinnan ja nesteytyksen lopettamisen vegetatiivisessa tilassa olevalta henkilöltä. Toinen perusoikeuksiin kuuluva oikeus on kidutuksen ja epäinhimillisen ja halventavan kohtelun kielto. Kreikka tuomittiin korvauksiin kidutuksesta tapauksessa, jossa Kreikan rannikkovartioston virkamies oli pahoinpidellyt ja tehnyt seksuaalista väkivaltaa turkkilaiselle turvapaikanhakijalle, jonka Veneen viranomaiset olivat pysäyttäneet tämän pyrkiessä laittomasti Italiaan. Lukuisissa eri maita vastaan nostetuissa valituksissa on tuomioistuimen mukaan ollut ongelmana vankiloiden ylikansoitus sekä vangittujen epäinhimillinen ja halventava kohtelu. Suurin osa tuomioistuimelle esitetyistä valituksista koskee kuitenkin oikeutta oikeudenmukaiseen oikeudenkäyntiin. Tuomioistuimen käsiteltävänä on tuhansia yksilövalituksia, joissa valittajat ovat joissakin tapauksissaan joutuneet odottamaan lopullisen kansallisen päätöksen saamista jopa yli 20 vuotta. Valitukset koskevat usein myös oikeusviranomaisten puutteellista tuomioiden täytäntöönpanoa. Esimerkiksi Tšernobylin ydinvoimalalaitoksessa työskennellyt Anatoli Purdov joutui ydinvoimalaonnettomuuden jälkeen odottamaan useita vuosia saadakseen Venäjän viranomaisilta kansallisten oikeuslaitosten hänelle myöntämät sairauskorvaukset. Tuomioistuimen mukaan valtiot eivät voi vedota budjettivajeeseen syynä sille, ettei lopullista tuomiota ole pantu täytäntöön. Ihmisoikeussopimuksen takaamat oikeudet ja vapaudet on ilmaistu sopimuksessa väljin sanamuodoin, joita tuomioistuin tulkitsee nykyajan yhteiskunnan vaatimusten mukaisesti. Näin vältetään ihmisoikeussopimuksen etääntyminen ajankohtaisista kysymyksistä. Tuomioistuin on antanut muun muassa homoseksuaalien syrjintää koskevia tuomioita, kun kyseessä on ollut esimerkiksi homoseksuaalisuuden kriminalisointi, homoseksuaaleille asetettu asepalveluskielto, Gay Pride-kulkueen järjestämiskielto tai parisuhteen rekisteröinti. Tuomioistuin on käsitellyt myös ympäristönsuojelua koskevia valituksia. Eräässä tapauksessa, jossa Italia sai loukkaustuomion ja jonka seurauksena vaarallinen teollisuuslaitos suljettiin, tuomioistuin totesi, että viranomaiset eivät olleet aikaisemmin tapahtuneesta räjähdyksestä ja lukuisista myrkytystapauksista huolimatta tiedottaneet laitoksen lähellä asuvia ihmisiä riskeistä tai onnettomuustilanteissa tehtävistä hätätoimenpiteistä. Tuomioistuin on käsitellyt myös valituksia, joiden olemassaoloa olisi ollut mahdotonta kuvitella ihmisoikeussopimuksen laatimisen aikoihin, kuten uuteen teknologiaan liittyvät valitukset. Eräässä tapauksessa Turkki tuomittiin korvauksiin sen estettyä valittajilta pääsy Googlen tarjoamaan internet-hosting-palveluun. Tuomioistuimen mukaan tämän tyyppinen palvelimelle pääsyn rajoittaminen oli loukkaus sananvapautta vastaan. Tuomioistuimessa on käsitelty myös poliittisesti arkaluonteisia valituksia. Yksi esimerkki tällaisesta oli Ukrainan entisen pääministerin ja oppositiopuoluejohtaja Julia Timošenkon tekemä valitus. Timošenko oli tutkintavankeudessa syytettynä vallan väärinkäytöstä maassa tapahtuneen vallanvaihdoksen jälkeen.
Tuomioistuin totesi, että Timošenkon vankeus oli ollut mielivaltainen ja lainvastainen, koska tapausta ei ollut tutkittu asianmukaisesti ja koska päätös oli perustunut muihin seikkoihin kuin häntä vastaan kohdistettuihin epäilyihin. Toisinaan valitukset herättävät yleisössä voimakkaita reaktioita. Ihmisoikeussopimuksessa taatut oikeudet koskevat kaikkia, mukaan lukien henkilöitä, jotka ovat syyllistyneet vakaviin rikoksiin. Tätä on monen vaikea ymmärtää. Eräässä Saksaa vastaan nostetussa ja ihmisoikeusloukkauksen toteamiseen päätyneessä tapauksessa tuomioistuin totesi, ettei ketään saa uhata kidutuksella siitäkään huolimatta, että kolmannen henkilön henki on vaarassa. Saksan poliisi oli uhannut valittajaa kidutuksella saadakseen tietoonsa valittajan sieppaaman ja murhaavan 11-vuotiaan pojan olinpaikan, koska pojan oletettiin edelleen olevan hengissä. Nämä ovat vain muutamia esimerkkejä. Tuomioistuin on todennut tuhansissa tapauksissa ihmisoikeuksien loukkauksen. Tuomioistuin saattaa todeta valtion syylliseksi ihmisoikeusloukkaukseen, mutta mikä on loukkaustuomion varsinainen vaikutus valtioihin? Tuomioiden jälkiseuraukset ovat pitkäkantoiset, sillä kyseisellä valtiolla on velvollisuus noudattaa tuomioita sekä panna ne täytäntöön. Euroopan neuvoston täytäntöönpanoelimen eli ministerikomitean tulevaisuuden ehkä tärkein tehtävä on valvoa tuomioistuimen tuomioiden täytäntöönpanoa sekä huolehtia siitä, ettei samankaltaisia ihmisoikeusloukkauksia vastaisuudessa tapahdu. Ministerikomitea muodostuu yhdestä kunkin Euroopan neuvoston jäsenvaltion ulkoministeristä tai sen pysyvästä edustajasta. Ministerikomitea kokoontuu säännöllisesti valvomaan tuomioistuimen tuomioiden täytäntöönpanoa. Tuomiot eivät poistu komitean asialistalta ennen kuin komitea on tyytyväinen kyseisen valtion tekemiin toimenpiteisiin. Strasbourgissa annetut tuomiot ovat johtaneet lukuisiin kansallisen lainsäädännön muutoksiin, jotka puolestaan vaikuttavat meidän kaikkien elämään. Ne ovat myös tasoittaneet tietä kansallisten tapausten uudelleenkäsittelylle, pakkolunastetun omaisuuden palauttamiselle tai vahingonkorvauksen maksamiselle, ympäristöä saastuttavien tehtaiden sulkemiselle sekä laittomasti pidätettyinä olleiden henkilöiden vapauttamiselle. Viime vuosina useissa tuomioistuimen tulevaisuutta käsittelevissä konferensseissa on korostettu toissijaisuusperiaatteen tärkeyttä. Sen mukaan valitukset tulisi saattaa tuomioistuimen käsiteltäviksi ainoastaan silloin, kun kyseisten henkilöiden perusoikeuksia ei ole kansallisella tasolla tunnustettu. Tuomioistuin kuitenkin edelleen vastaanottaa lukuisia samankaltaisia valituksia, koska valtiot eivät joko ole soveltaneet ihmisoikeussopimusta tai säätäneet lakia, jolla toimeenpannaan ihmisoikeussopimuksessa taatut oikeudet. Tehokkuuden parantamiseksi tuomioistuin on toteuttanut useita uudistuksia, mutta ihmisoikeussopimuksen noudattaminen on viime kädessä kansallisten viranomaisten asia. Sopimusvaltioiden hallitusten tulee ryhtyä toimiin taatakseen ihmisoikeussopimuksen noudattaminen kyseisissä maissa. Tällä välin tuomioistuin jatkaa edelleen toimintaansa Euroopassa ihmisoikeuksia puolustavana linnoituksena ja miljoonien ihmisten viimeisenä valitusinstanssina, jollaisena se on toiminut jo yli puoli vuosisataa.